tehdään tänä päivänä unelmakarttoja. Ja mä en tiedä, ootko sä tehnyt koskaan unelmakarttoja, mutta mä ajattelin esitellä sulle 3 erilaista tapaa tehdä unelmakarttoja. Mikä siis on unelmakartta? Unelmakartta, eli tavoitekartta, eli visiokartta, eli aarrekartta. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Ja se on siis semmoinen visuaalinen ja voi olla myös kirjallinen esitys sinun unelmista, tavoitteista tai toiveista. Ja visuaalinen tarkoittaa tässä sitä, että tehdään ikään kuin juliste. Se voi olla aika hyvä. Mä näytän teille vilauksen omasta viimeisimmästä. Ette näistä ihan kaikkea, koska mä haluan pitää osan salassa, mutta mä kerron kohta, että miten mä oon tämän tehnyt. Tässä on käytetty tekstiä ja kuvaa. Se voi olla fyysinen tai se voi olla digitaalisessa muodossa. Mä kerron kohta siitä lisää, miten niitä voi tehdä eri tavalla. Se, mitä meidän pitää ensin tehdä, jotta me pystytään tekemään unelmakartta. Meidän pitää määrittää ne meidän unelmat tai tavoitteet, että mitä me halutaan lisää meidän elämään, mitä kohti me halutaan mennä, jne. Sitten meidän pitää etsiä tai luoda inspiroivia kuvia tai tekstejä, jotka niitä meidän unelmia esittää. Tietyllä tavalla mä suosittelen, että se tehdään fyysiseen muotoon, vaikka digitaalinen muotokin on ihan ok, mutta fyysinen muoto, mä itse tykkään siitä enemmän, koska se on käsin kosketeltava. Ja mä aion kertoa teille myös semmoisen hyvin valtavirrasta poikkeavan asian unelmakarttoihin liittyen, mitä mä suosittelen tekemään. Se poikkeaa ihan kaikista mun lukemista ja mitä ohjeita on tullut vastaan, niin se poikkeaa kaikista niistä. Unelmakartta. Mä en tiedä, uskot sä universumiin, tai siis siihen, että universumi tuo sulle sitä, minkälaista energiaa sinä sinne annat. Ja sen takia sanotaan joitain ihmisiä semmoiseksi mestarimanifestoijaksi. Ja manifestointi ylipäänsä, että onko se sulle tuttu termi. Niin osa ihmisistä uskoo siihen, itse mukaan lukien, uskoo siihen, että kun sinä olet tietynlaisessa hyvässä mielentilassa ja energiassa ja sulle tulee ajatus jostain asiasta, mitä sä kenties haluaisit lisää vaikka, niin yhdenäkin sitä alkaa tulla. Se on vähän niin kuin semmoinen, että kun sanotaan, että hyvä tulee hyvän luo. Mä en ole ihan varma, oliko se niin se sanonta, mutta jotain sinne päin se kuitenkin on, että hyvä tulee hyvän luo. Niin mä oon aina ajatellut, että se sanonta tulee siitä, että jos mä oon hyvä, niin mä saan lisää hyvyyttä. Että se houkuttaa lisää sitä hyvyyttä. Ja tässä unelmakartan tekeminen tulee kyseeseen, koska meidän pitää ensin määritellä se, että mitä me halutaan ja mitä me toivotaan, jotta me voidaan edes lähettää joko universumille tai meidän alitajunnalle tai mihin sä ikinä uskotkaan. Lähettää siis se, että mitä me halutaan enemmän, lisää tai saavuttaa meidän elämässä, jotta se pystyisi tulemaan meidän luokse. Ja että me pystyttäisiin lähtemään niitä asioita kohti, mitkä vie meitä sinne meidän tavoitteiden luokse. Lähdetään siihen, että miten se unelmakartta tehdään. Näytän 3 tapaa. Ja ensimmäinen on ihan perinteinen tapa. Ota joku A3 kokoinen kartonki tai pahvi tai paperi. Ja jos sulla on lehtiä, aikakauslehtiä tai ihan mitä tahansa lehtiä, mitä sä raskit leikata, niin kun sä oot määritellyt ne sun unelmat ja toiveet, niin lähde selaamaan niitä lehtiä ja lähde etsimään sieltä ihan mitä tahansa, tekstin pätkiä tai kuvia, mitkä liittyy siihen sun unelmaan. Se saa olla tosi visuaalinen, että sinne tulee semmoisia palasia, että mitkä vaikka värillisesti liittyy siihen sun unelmaan, mitkä
tekstit liittyy siihen sun unelmaan, jos sä löydät vaikka semmoisia, jos sä haaveilet niin kuin talosta, minkä näköinen se talo on. Että sä lähdet rakentamaan sen visuaalisesti siihen sun tälle paperille. Joo, ja sä voit tehdä näitä unelmakarttoja liittyen kaikkiin asioihin, että mitä sä haluat lisää. Tai sä voit jaotella sillä tavalla, että jos sä haluat vaikka liittyen työhön jotakin, niin sä voit tehdä pelkästään työunelmakartan tai rakkausunelmakartan. Tai sitten sä voit yhdistää ne kaikki yhteen komboksi. Ihan mitä sä haluat. Tää on vapaa tyyli. Niin lähde sommittelemaan, leikkaa ne sieltä ne inspiroivat kuvat ja tekstit irti, lähde sommittelemaan niitä siihen paperille, liimaa ne kiinni siihen paperille. Sä voit tehdä sinne tekstiä väleihin, että mitkä niin kun lisää, syventää sitä, mitä sä haluat. Siinä on se ihan ehkä perinteisin tapa tehdä unelmakartta. Toinen tapa on Pinterest, jota mä käytin paljon. Jos sä et halua tulostaa niitä kuvia sieltä ulos, niin silloin luo Pinterestissä semmonen kansio, joka on vaikka sinun unelmakartta-kansio. Ja Pinterest on ihan mahtava paikka, koska siellä on niin paljon kaikkea visuaalista. Niin lähde vaan hakemaan sinun sillä unelmahakutermillä, vaikka jos se olisi unelmien talo. Että mun unelmien talo on semmoinen noidan mökki kartano. Niin lähde hakemaan semmoisilla hakusanoilla sieltä ja lähde tallentamaan kaikki semmoiset kuvat, mitkä sinua niinku inspiroi siihen sun unelmaan. Se oli tapa 2. Tapa 3, jota mä oon tehnyt tässä, on käyttää tekoälyä hyväksi. Eli kun sä oot määritellyt ne sun unelmat ja tavoitteet, sä avaat jonkin tekoälysovelluksen, mikä tuottaa sulle kuvia. Ja lähde syöttämään sinne, että hakutermejä ja sanoja, lauseita, että mitkä kuvaa sitä sinun unelmaa. Ja anna tekoälyn tehdä niistä visuaalinen kuva. Ja muokkaile niitä niin paljon kuin sitten oot tyytyväinen siihen kuvaan. Ja mä suosittelen, että sä voit joko, jos sä haluat tehdä digitaalisen, niin sä voit tallentaa ne sun puhelimelle tai koneelle ja koostaa niistä semmoisen digitaalisen kollaasin. Tai sitten, kuten mulla on vaan mustavalkoinen tulostin, mutta mä tulostin ne kuvat, mitä mä toivoin lisää tai halusin enemmän, niin tulostin ne ja sitten mä väritin ne sieltä täältä. Ja samalla kun mä väritin niitä, niin mä mietin mielessäni, että esimerkiksi tämä Noidantalo täällä, ja kun mä väritin violetiksi noita ulkoseiniä, mä näin sieluni silmin, että miltä se miljöö näyttää, miltä se talo näyttää, miltä siellä tuntuu, miltä siellä haisee, miltä siellä kaikki mahdolliset, mitä siellä kuuluu, kaikki mahdolliset aistit käyttöön, että millainen se sinun unelma on. Ja se on se juju tässä. Me syötetään meidän alitajunnalle informaatiota siitä, mitä kohti me halutaan mennä. Ja meidän alitajunta lähtee ohjaamaan meitä sinne, jos me vaan annetaan sille siimaa. Sitten mä liimasin ne tälle paperille, ne väritetyt kuvat. Sitten mä kirjoitin sinne tekstiä. Täällä lukee käytännössä se sama tekstinä, että mitä mä päässäni kuvittelin, miten mä visualisoin päässäni sen noidan talon näyttävään. Niin se lukee täällä. Mä halusin kirjoittaa semmoset aika yksityiskohtaiset kuvaukset. Sen ei tarvitse olla yksityiskohtaista, mutta mä halusin, koska mä oon tosi visuaalinen ajattelija, niin mä halusin tuoda ne myös tähän tekstiin. Näin me kerrotaan, tämäkin taas riippuu mihin sä uskot, me kerrotaan universumille, me kerrotaan meidän omalle alitajunnalle, että mitä me toivotaan, mitä me halutaan. Ja tässä saattaa käydä niin, että kun sä rupeat tekemään tämmöistä, niin kun sä
visualisoit sitä asiaa tarpeeksi, niin sä saatat tajuta yhdenäkin, että tää ei tunnukaan niin hyvältä kuin mä ajattelin. Ja se on älyttömän hyvä, jos sä tunnistat sen, että tää ei ollutkaan. Sun ei ole pakko laittaa sitä, vaikka sä olet kuinka päättänyt, että mä laitan tämän asian, että minä haluan tätä. Mutta jos siellä tuntuu semmoinen kaiherrus, niin siellä todennäköisesti on joko jotain sisäisiä uskomuksia, että tämä ei pysty käymään toteen. Tai sitten siellä on kenties, voi olla pelkoja myös, että jos tämä käy toteen, niin mitä sitten tapahtuu, että mistä kaikesta pitää luopua. Ja näin päin pois, siellä voi olla semmoisia. Tai sitten siellä yksinkertaisesti voi olla ihan vaan semmoinen, että tämä halu tähän asiaan ei tule sinulta itsestäsi, vaan se on ehkä, onko se jonkun muun tuoma, yhteiskunnan sinne laittama. Että tämmöisiä asioita siellä päässä saattaa ruveta niin kuin muodostumaan, ja mä suosittelen, että kuuntelen niitä. Jos siellä tulee tämmöisiä epävarmuuksia, niin kysy itseltäsi, että mistä tämä epävarmuus johtuu. Koska ainoastaan silloin me pystytään muokkaamaan meitä itseämme, jos me aletaan tiedostaa, että hei, mulla on täällä tämmöinen pelko. Että okei, mistä tää on lähtöisin, miten tää voisi käsitellä pois. Niin ne on just niitä astin kiviä, mitä me tarvitaan, että me pystytään ruveta niin kuin lähenemään sitä meidän tavoitetta. Koska jos siellä on esimerkiksi paljon pelkoja, niin voin sanoa, että jos sulla on rahapelkoja, kuten mulla, niin se lottovoitto ei silloin tule. Tai jos se tulisi, niin se ei tekisi minua onnelliseksi juuri tällä hetkellä, koska mulla on niin suuria rahapelkoja. Ja mä tiedostan sen, että mulla on niitä. Ja mä oon tässä jo jonkin aikaa työstänyt sitä, että miten mä saisin käsiteltyä ne niin kun päästäni pois. Niitä ei tarvitse piilottaa, eikä pidäkään piilottaa, koska se vaan pahentaa ongelmaa, vaan kuinka ne sais sieltä käsiteltyä niin, että siellä ei tarvitsisi olla enää sitä pelkoreaktiota. Joten oo kärsivällinen, oo itsellesi armollinen. Ja sä saat muokata sun unelmakarttaa ihan milloin sä haluat. Sä voit sieltä ruksia pois asioita, sä voit ottaa sieltä, sä voit tehdä uuden milloin vaan, jos tuntuu, että se entinen unelmakartta ei enää palvele sinua. Tai jos käy niin, että sun unelmakartta on tehnyt tarkoituksensa ja sä huomaat joku kerta, että hetkinen, että näähän on niinku tullut toteen, nämä asiat. Ja nyt me päästään siihen asiaan, mikä on minun neuvo, joka poikkeaa valtavirrasta. Ja hirveästi, ja tämä saattaa aiheuttaa eripuraa, ja se on ihan ok. Muista, että mä kerron vaan sen, että miltä minusta tämä asia tuntuu. Ja sä voit olla täysin erilainen, ja sulle voi toimia se, että miten valtavirta tähän asiaan suhtautuu. Yleensä suositellaan, kun tehdään tämmöinen vision board, unelmakartta, että se laitetaan johonkin mahdollisimman näkyvälle paikalle, josta sä näet sen joka päivä. Ja sä pystyt palauttamaan aina mieleen sen, että mitä ne on ne sun tavoitteet, että se toimii niin kuin motivaationa sulle. Mä voin sanoa, että aivan paskapuhetta, aivan totaalisen paskapuhetta. Ja miksi minä sanon sen näin voimakkaasti on, koska minunlaiselle ihmiselle se on pahin ja huonoin neuvo, mitä niin kuin voi antaa unelmakarttaan liittyen. Minun kaltainen ihminen, joka on tämmöinen multitalentti, joka vähän välillä aina etsii itseään, joka ei tiedä, onko se kala vai lentokala vai jotain siltä väliltä, tai kaikkia niitä yhteensä, niin kuin yhtä aikaa. Niin tämmöiselle ihmiselle se, että sä laitat sen sun unelmakartan näkyville, toimii ainoastaan semmosena, se niinku kääntyy itseään vastaan. Se, kun sä näet sen joka aamu, vaikka kun sä avaat silmäsi, niin mulla
se, että mä näen sen mun unelmakartan, niin se lisää sitä kuilua siinä, että tuossa on ne asiat, että mitä mä haluan. Ja minä oon niinku täällä. Ja mitä enemmän mä näen joka päivä sitä kuilua, mikä siinä minun unelmien ja minun tämänhetkisen tilan välillä on, niin sitä syvemmäksi se kuilu kasvaa. Sitä enemmän minun järki tiedostaa, että mä en ole tuolla. Mähän kuvittelin jo sen maailman, että mikä se minun unelma on. Mutta kun mä oon nyt täällä, niin mä en ole tuolla. Ja se alkaa kääntyä itseään vastaan. Se ei toimi mulle enää motivaattorina, vaan se toimii mulle päivittäisenä muistuttajana siitä, että miten paska minä oon. Niinku, tiedätkö? Ja mulla meni vuosikausia ennen kuin minä tajusin tämän, että hetkinen, mä voin tehdä omat säännöt, koska mulle tuo neuvo ei toimi pätkän vertaa. Mun aivoille on kaikista parasta se, että mä teen sen unelmakartan. Mä mietin ne asiat, mitä mä haluan. Mä laitan ne ylös keinolla millä hyvänsä jonnekin niin konkreettiselle paperille kuitenkin. Että digitaalinen on vähän huono siinä mielessä, että esimerkiksi Pinterest, koska siellä on tuhansia kuvia, tai tekoäly, koska sä voit luoda tuhansia kuvia, niin sinne tahtoo niinku kasata hirveästi sitä matskua sinne kansioon. Ja sitten siihen ei niinku missään vaiheessa välttämättä keskity niinku silleen tietoisesti, että no niin, tämmöinen tämä Noidantalo on. Vaan sä oot lastannut sinne 100 erilaista Noidantaloa. Ja oot vaan silleen, entistä hienompaa Noidantaloa. Niin sä et koskaan niin kuin pääse välttämättä siihen tilanteeseen, missä sä oot oikeasti keskittynyt siihen ympäristöön, niihin aisteihin, että miltä siellä haisee, miltä siellä näyttää, miltä siellä tuntuu. Niin sen takia mä suosittelen, että tekee tämän konkreettisen käsin kosketeltavan. Niin, sit kun sä oot laittanut nämä tänne, sä oot tuntenut sen yhden kerran ne asiat, niin sen jälkeen mä suosittelen, että sä pistät sen sun unelmakartan. Tää on mun päiväkirjan välissä. Sä pistät sen pois. Ja sä et katso sitä, kun ainoastaan silloin, kun sulle tulee kenties mieleen, että hei, mun pitää nyt vahvistaa mun niitä unelmakäsityksiä, tai että mun pitää tarkistaa, että hei, että oliko siellä muuten joku tullut niin kuin nyt toteen. Ja tarviiko mun tehdä vaikka uutta? Onko semmoinen olo? Mä oon viimeksi avannut tämän unelmakartan. Tää on tehty 2024 tammikuussa. Mä oon viimeksi avannut tämän silloin. Ja nyt on elokuun loppu. Niin nyt mä tätä videoa varten avasin tämän. Mä en olisi välttämättä, oisin mä ehkä avannut tämän muutenkin, koska mulla oli tarkoitus tehdä nyt uusi. Koska täältä osa asioista on jo käynyt toteen. Ja osa asioista on taas semmoisia, että mä oon tajunnut, että ne tuntui silloin tammikuussa siltä, että mä haluan tavoitella noita, niin ne ei enää tunnu relevantilta. Ne ei tunnu siltä, että mä haluaisin niitä enää tarpeeksi. Joten ne joutaa pois täältä. Ne ei ollut mulle tärkeitä. Sen takia mä haluan tehdä uuden. Niin mulle riittää, mun aivoille riittää se, että mä olen visualisoinut sinne jo kerran sen asian, mitä mä haluan. Mun alitajunta tietää sen kyllä, että mitä kohti lähdetään. Ja esimerkiksi täälläkin on niinku asioita, jotka mä tajuan, joihin esimerkiksi tämä minun rahapelon esille tulo liittyy hyvinkin vahvasti, että ilman, että minä käsittelen sen minun rahapelon pois, niin se asia, mikä täällä on, niin ei voi käydä toteen ennen kuin se minun pelko on sieltä poistettu. Niin mä tiedän käyväni tällä hetkellä sitä tietä tätä kohti. Niin minä en pysty siihen, että tämmöinen
tavoitelista olisi, tai siis unelmakartta olisi joka päivä nähtävillä, koska se lisäisi vaan sitä kuilua sen unelman ja tämän hetken tilan välillä. Mä oon paljon onnellisempi, kun mä unohan sen täysin minun tästä päällimmäisestä mielestä, ja se jää sitten sinne alitajuntaan. Ja alitajunta tekee töitä meidän hyväksi, usko täällä. No yksi ehkä konkreettisin asia, mikä on nyt käynyt toteen. 3 vuotta sitten mä näytän siitä teille kuvaa. Mä otan siitä kuvaa myöhemmin. Niin mä rakensin semmoisen pahvilaatikkoon semmoisen noidanpuodin. Ja se oli semmoista aikaa 3 vuotta sitten, kun mä olin just perustanut Instagramiin Noitametsä-tilin. Ja mä en todellakaan tiennyt, mitä mä aion siellä tehdä. Mua kiehtoi noituus. Mua on aina kiehtonut noituus ja kaikki tämmöinen mytologia ja mystisyys ja kansanperinteet ja kaikki tämmöinen niin myyttinen. Ja mä rakensin niin kuin miniatyyrimaailman siihen pahvilaatikkoon noidanpuodista. Ja tänä kesänä mun puoti Pikku-Pietarin torikujalla se noidanpuoti kävi toteen. Eikä mulla ollut silloin 3 vuotta sitten minkään maailman hajua, että mä oikeasti jossain vaiheessa tulisin pitämään mitään noidanpuotia. Ei mulla ollut silloin minkäännäköisiä tuotteita, mitä olisi voinut myydä noidanpuodissa. Kun mä rakensin sen miniatyyrimaailman siitä noidanpuodista, niin nyt se on niin kuin, mä oon tämän kesän elänyt sitä, mitä mä silloin laitoin alulle minun alitajuntaan ja pään sisälle. Ja se on todella kummallista, että mitä kautta se niin kuin tuli toteen. Että se on niin kuin semmoinen, että mä en todellakaan tietoisesti lähtenyt, että no niin, noidanpuoti on nyt mun se unelma, että lähetänpä tätä kohti, niin ei todellakaan. Että se kävi semmoisia niin kuin yhteensattumuksia, että mitä kautta se niin kuin tuli todeksi, niin se on niin kuin uskomaton se reitti. Se on niin kuin jotenkin semmoinen, että mä en olisi osannut itse orkesteroida, miten se sanotaan? En olisi osannut itse niin kuin järjestää asioita tuolla tavalla, miten se tapahtuu, että mä oon tämän kesän sitten ollut omassa noidanpuodissani. Niin mä olen todella suuri uskoja tähän, että sit kun me pystytään antamaan oikealla energialla se asetus meidän alitajuntaa, että hei, tää on se meidän unelma, eikä se ole semmoinen, no mä nyt ehkä haluaisin tätä, mä nyt haluaisin vähän lisää rahaa, silleen, niin joo, I'm stuck. Tämä meni tosi hyvin. Niin se ei niinku, aivan solmussa. Ei pitäisi yrittää esittää, mutta heti tuli kosto tästä. Yritin olla semmonen niinku stereotypia tämmöistä pissiksestä. No niin, ei onnistunut. Selkeä viesti. Älä yritä olla mitään, mitä et ole. Niin. En mä muista enää, mitä mä olin sanomassa. Mutta ehkä tässä tuli tärkeimmät. Mä oon vakaa uskoja siihen, että kun laitetaan asetuksia meidän alitajuntaan, että jos ne tulee oikealla energialla, niin meillä ei yksinkertaisesti ole mitään muuta mahdollisuutta kuin lähteä niitä kohti. Me lähdetään automaattisesti niitä kohti ja meille tulee tilanteita eteen, jossa me pystytään selvittämään niitä meidän esteitä. Haluaisin vielä sanoa sen, että älä yhtään niin kuin pienennä niitä sun haaveita ja tavoitteita sen varjolla, että sun järki ei pysty ajattelemaan, että se olisi niin kuin mahdollista. Niin älä pienennä ollenkaan, vaan laita sinne aivan ne kaikki niin kuin hulluimmatkin. Niin kuin ihan, mitä sekopäisempi, niin sen niin kuin parempi. Että se on niin kuin uskomaton tämän unelmakartan voima, että se joko näyttää sulle, että mitä sä et halua,
koska ne menettää merkityksensä aika nopeasti, ne, jotka sä oot kirjannut, jotka ei ole niitä sun juttuja oikeasti. Sitten ne tuntuu aika mahtavalle ne asiat, mitä tulee eteen, mitä saavuttaa. Se tuntuu silleen, että mä kirjoitin tän ylös. Se ei tapahtunut ihan just niin kuin mä niin kuin ajattelin sen tapahtuvan, mutta että tässä se kuitenkin on. Ja myös niin kuin isoimmat. Että sinne voi laittaa ihan pieniä, tai sitten sinne voi laittaa oikeasti ihan valtavan suuria. Niin älä rajoita yhtään itse siinä, että mitä sä sinne laitat. Se on sun unelmakartta, ja meillä on täällä semmoinen oikeus, että me saadaan ajatella, miten me halutaan, ja saadaan elätellä, minkälaisia unelmia me vaan halutaan. Että kunhan se tuntuu sinusta hyvälle, ja kunhan se tuntuu sinusta silleen, että joo, että tätä mä syvällä sisimmässäni oikeasti haluaisin, niin laita se sinne. Joo, tämmöistä unelmakartta-tehtailua. Laita kysymyksiä, jos sulle tulee jotain. Ja jos tämä tuntui silleen, että sä sait tästä arvoa, niin muista ottaa kanava tilaukseen. Katellaanhan vähän kaikkea tämmöisiä asioita tässä pikkuhiljaa. Hyvä, ei kun hei!